Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään videon aiheena on yksi kilpasyöjä jälleen kerran. Mä oon tehnyt näitä videoita jo pari kappaletta Carmensin kodista ja Takeru Kobayashista. Tänään on Molly Schuyler, en tiedä, toivottavasti lausun suht lähelle. Geiler. Mutta monien yllätykseksi yksi maailman kovimmista kilpasyöjistä, ellei kovin kilpasyöjä, on nainen. Molly on jotain sellaista, mitä kukaan ei uskoisi, että voisi olla kilpasyöjä tai että hän on täysin vastakohta sille mielikuvalle, mitä kilpasyöjästä on. Eli Molly on 39-vuotias 4 lapsen perheenäiti. Molly aloitti uransa 2012 ollessaan vielä vegetaristi. Yllätys, yllätys, se lähti siitä, että hän näki jonkun ruokahaasteen, minkä hän väitti pystyvänsä syömään ja kukaan ei siihen uskonut, koska sitä ei ollut kukaan aikaisemmin syönyt. Tämän ruokahaasteen hän kuitenkin murskasi helposti, minkä jälkeen hän sitten kierräsi kaikki lähialueen ruokahaasteet ja innostui siitä vähän lisää. Ja 2013 hän sitten aloitti kilpailemaan syömisessä ja siitä hyvin nopeasti hänelle tuli ammatti, koska oli siinä vaan niin tajuttoman hyvä ja treenasi siihen todella kovaa. Minkä takia Mollya voidaan kutsua maailman parhaaksi kilpasyöjäksi on se, että hän on todella monipuolinen siinä, mitä hän pystyy syömään nopeasti ja paljon, ja hän hyvin harvoin häviää mitään kilpailuja. Toisin kuin esimerkiksi Joey Chestnut, joka ei voita läheskään kaikkia kisojaan, johtuen siitä, että hänen pääpainonsa on Nathansissa selkeästi, että hän sen voittaa, mutta Molly voittaa kilpailuja ihan ympäri vuoden. 2012, kun hän aloitti, niin hän on sen jälkeen hävinnyt ainoastaan 3 henkilölle, Takeru Kobayashille, takoissa, Pat Berlottille 2014 muistaakseni Bing Bowlissa, sekä sitten 2013, kun hän aloitteli, niin Jamie McDonaldille. Eli minkä takia Molly on maailman paras kilpasyöjä monen mielestä on se, että hänellä ei ole heikkouksia, hän on vahva kaikissa ruokalajeissa. Ja Mollyllakin on oma lempikisansa. Joey Chestnutilla se on Nathans, Takeru Kobayashilla tällä hetkellä Chronic Tacos selkeästi. Ja sitten Mollylla se on Wing Bowl, joka on maailman parhaiten palkitseva kilpasyömistapahtuma kuitenkin. Jos sä sen voitat, sä voitat 10 000 käteistä sekä harlikan, niin se on ihan kiva palkinto jo. Mollyhan on antanut todella paljon haastatteluja, jne, jotka mä kahlasin läpi, että mä sain tämän videon kasaan, mutta sen lisäksi mä kysyin ihan suoraan Mollylta itseltään pari kysymystä, mitkä mua kiinnosti. Ensimmäinen niistä oli, että missä hän näkee itsensä 5 vuoden kuluttua ja aikooko hän vielä silloin kilpasyödä, niin hän sanoi, että 5 vuoden kuluttua hän tulee olemaan eläköitynyt, eli ei enää itse kilpasyö, mutta haluaisi olla skenessä vielä mukana, sekä olisi hienoa, jos olisi jotain omaa TV-ohjelmaa tai vastaavaa, mutta hän ei tiedä tarkkaan, että mitä 5 vuoden päästä tulee tapahtumaan, eli ei osaa sanoa ihan, että mihin tulee tähtäämään. Mä kysyin Mollylta, että pitääkö hän kilpasyömistä urheiluna, ja hän sanoi, että ehdottomasti, että tässä lajissa viedään kroppa ihan äärimmilleen, treenataan todella kovaa, jos halutaan olla huipulla. Eli kyllä se on urheilua hänen mielestään. Mitä hän sanoisi ihmiselle, joka haluaa aloittaa kilpasyömistä, niin hän sanoi, että älä sairastu, älä tukehdu ja katso terveytes perää. Eli muistakaa ne 3, ja mä oon ihan samaa mieltä. 4. kysymys. Miksi hän harrastaa kilpasyömistä tällä hetkellä? Ja hän vastasi, että tällä hetkellä hän rakastaa niin paljon tätä lajia, rakastaa matkustamista, mitä sitten kilpasyömisen kautta pääsee tekemään, ja sitten ihania ihmisiä, joita kilpasyömisen parissa on. Koska Molly on yksi parhaista, ellei paras kilpasyöjä tällä hetkellä, niin mä kysyin häneltä, että kuka hänen mielestään on paras kilpasyöjä. Ja hän vastasi, että vaikka aika paljon keskittyy lähinnä omaan kehitykseensä, niin tällä hetkellä hän pitää Joey Chestnutia maailman parhaana kilpasyöjänä. Ja tämä kysymys on oikeastaan kaikille mun kilpasyöjäkavereille, eli onko Molly koskaan miettinyt, että liittyisi Major League of Eating? Ja hän vastasi, että on useaan kertaan niin kuin pallotellut sen asian kanssa, miettinyt, että mitä hän siitä hyötyy ja mitä hän siinä taas menettää jotain mahdollisia oikeuksiaan. Ja tällä hetkellä hän on sitä mieltä, että ei tule liittymään, mutta se on aina tulee olemaan mahdollisuus ja häntä se
todella paljon kiinnostaisi. Eipä siinä, se oli tällainen lyhyt infopläjäys Mollista. Mulla on tosiaan Takeru Kobayashista ja Carmensin kodista samantyyppiset videot. En tiedä kiinnostaako ihmisiä nämä mun puhuva pää videot, mutta saatte niitä joka tapauksessa. Kiitoksia tosi paljon vielä Mollille, että vastasi mulle näihin kysymyksiin ja on muutenkin ollut tosi avulias kaikessa. Se on moro.